kiekko keskellä, siinä pyörii kovalaakaisia myöskin Patterson tuosta. Pointilta tulee veto ja sinne kiekko painuu ja Dylan Gazes painaa kiekon reppuun, kyllä tämä Kanadan ylivoima. Uksella kun kätisyydet tuossa käyvät yhteen, Sevesson tarjoilee sinne ja Matt Marshall ja suora veto ja Kanada johtaa finaalia. Ja siitä Granlund käyttää nopeasti Lehtosen, Lehtonen paukuttaa eteen sieltä ja nyt on työ ja siellä lepää! Mikki Granlund iskee tyhjää maaliin 1-1! Granlund sitten on Lehtonen, niin sitten lähtee homma jälleen rullaamaan takaisin Granlundille ja Granlund, mikä veto! Aivan yläpäin! Jälleen huippu kenttä sillä tavalla, että se osaa jarruttaa vastustajan peliä. Ja Juho Lammikko vielä aloituksessa ja Lammikko hoitaa kiekon. Ja sieltä lähtee, ja siellä on! Tuleeko ratkaisu? Tuleeko ratkaisu? Tuleeko ratkaisu? Joel Arvianranne puhuu niin, että koko Suomi villiintyy jälleen kerran. 5.56 jälleen ottakulmassa erää. Ja Montjolin Juhola. Se on laitettu ylivoimaisen tehtävän eteen tuolla Kanadan maalilla. Ja auta Armias, kun ne vuorostaan seuraa. Ja nyt sitten oikein todella omissa kotikisoissa, 9. kertaa kotikisoissa kun pelataan, niin Suomi on voitossa kiinni. Marshall pääsee vielä nousuun, jättää siihen loistavasti ja sieltä tulee kavennus. After the interview, the call on the ice stands. We have a good goal. Ja saman tien tulee sitten Marshallin vuoro. Taistelu jatkuu, Marshall pyörii siinä, niin pyörii myöskin Sakari Vanninen ja Marshall on jälleen maalin takana. Suomi peittää syötölin, että Marshall nousee väkisin maalille ja siellä on. Joten kyllä tässä on hirmuinen draama tässä pelissä. Olkinuoran olka niin kuin vuosi sitten Latviassa ja vielä viimeiset sekunnit ja voi... Valtava pettymys valtaa tällä hetkellä Suomen joukkueen. Kiekon hieno poikittaa syöttö Granlund ja sitten Tompkins venyy hienoon jalkatorjuntaan. Ja ylivoima jatkuu edelleenkin. Heiskanen pitää kiekon hyökkäisellä, minuutti vielä jäljellä. Heiskanen Granlund ja nyt väsyttäkää se kolme miemaari ja Suomi on maailmanmestari! Suomi on maailmanmestari! Ja kuka lyö? Kuka lyö? Kuka lyö? Sakari Vanninen iskee Suomen 4. maailmanmestaruuteen. Nauttikaa koko Suomi, sieltä se tulee. Matt Tompkinsin ohi ja sitten vain varusteet pyyntiin ja täältä lähtee. Näin se ylivoima toimii. Vielä kerran Granlund, suuri sankari, tarjoaa sinne Manniselle. Ja Mannisen piiska, se piiskaa, se viuhahtaa, se suhahtaa. Ja Matt Tompkins ei vaan löytää mitään. Suomi voittaa historian 4. Are you listening? Damn.